eli mä ostan Italian seurassa. Ja tää on vähän semmonen kartta, missä mä oon parhaimmillani ollut ihan ok, mutta... Siis mä tykkään, kun täällä on nyt vähän uudenlaiset ne kanttarit, voi ajaa vähän reilumpi yli. Okei, okay, noni. Mikä suora vauhti tuolla versulla tossa mun takan. Ui, nyt on kyllä vähän... Vähän huono eka mutka. Pikku suora vauhti versulla tossa mun takan. Pääset kun versu ei enää ainakaan tuu musta ohi, niin se meinaa sitä, että se ei ainakaan mennä nopeampaa kierrosta näistä kuin minä. Ja se on totta se. Hana, liikkuu. Ihan ok. 8. Oi, meikäli 13, come on! Ja rapemaisteri oli... No 20. Mutta hei. Mulla et ollut siis. Siis jos olisit vaan vetänyt uuden kierroksen, ihan parantanut joku 40, olisit ollut jonkiessä. Hetkää veikkaksi, miten tulee käymään. Huonosti. Mulla on jotain kulmaa näköjään moottorissa. Ja taas superlähtö rapsult. Taas jälleen kerran superlähtö rapsult. Niin oli Roposeltakin. Ihan huippu. Nyt mennään, Rape. Nyt on sit ruuhkaa. Tuo on varmaan Rapen nuoli, joka tuot tulee. No niin, mä taas 3 sijaa tosta ekalle suoraan. Okei, okay, ihan hyvä tommonen alku tohon. Ei todellakaan se helpoin rata ohittaa, mutta... Tää on kyllä meidän heikko se ehdottomasti, näkö tää suoranopeus, ei vaan niinku... Ei edetä millään, nää vaan karkaa niinku maisemaa multa samantien. Mä hävin 0.5 sekuntia käytännössä tässä suoralla heti. Onneksi tota... Nythän saa... Siipeä käyttää seuraavaksi. No, kaikilla muillakin on tässä edes siipeä, niin mä en no, se on totta. Mulla on 4 jätkää. Ai jollain meni siipi. Mun edes, come on. Siis kuka toi jo? Albon, mikä mies? Näittekö? Kuka toi Albon on ihan oikeesti? Vitsi millä hanalta. Ihan kun toi sulle Verstappen toi äijä. Siis se veti ihan megakliinin ohituksen meikään. Tossa tuli vaan 300 kisaa tunnistuhan mutkaa veti mun ohi. Ihan sairas ohitus siis. En mä niinku... Tajumin. Ui p***u. Ja siinä on siipi rikki sit. Voi turva-auto? Ei tullu, mut mun pakko mennä varikolla. Rapsun siipi rikki. Yllätys. Pääsen mä mediumille loppuun asti vai? Ei kyllä mä vedän mediumille. Ei varmaan pääse. Mä vedän mediumille silti. Etkä vedä. Ei mitään siellä. No, jos tulee turva-auto, niin... Sit sä et pääs vaihtaa uudet renkaat. Mulla meni koko siipi rikki. Ihan koko siipi meni. Sitten sitä rollikin tuli pitille ja Gasly tuli pitille kans. Kahdella muullakin meni vissiin siipi. Täällä on muuten... Onko tää Sargentillakin siipi rikki, kun vähän on... Nyt on vähän hidasta menoa nimittäin. Nyt on ruuhka. Toi iso ruuhka. Gasly otti hardit. Mun takaa. Aivan. Iso ruuhka. Hulkenberg vittas kans nyt. Onkohan sillä käynyt jotain? Hulkenberg meni ohi. Se oli kävi pitil tossa noin. Meikä käy nyt tosta. Vähän kattelemassa varikkoa. Tulis paljon muit sunko? Ei tullu ketään. Oho. Lähdetään underkutia. No, se olisi tarkoitus. Katsotaan nyt miten menee. Hyvä nopea stoppi, 2.3 sekuntia. Nyt sieltä tulee strolli aika kovaa vauhtia. Strolli taitaa just tulla mun eteen. Okay. Se tuli just mun taakse. No 10 sekka näkään eroa sunko. 7 sekuntia, 6 sekka, okei. Okay. Me ei mennäkään niin pitkä eroa sunko. Oi vitsi. Sulaminen. Sulaminen part 2.
hetkellä mä oon... Aa, 17 tuli kaikki tänne mun eteen. Ui, nyt on jengiä varikon lisää, nyt on chance, nyt hana, Miss Roponen! Paina sitä kaasua! Nyt tulee hirveitä kyytiä Alonso ohi sieltä. Antti, kiitos seurauksesta. Siis tää mun undercuttihan oli ihan älytä. Meikä 7. Tällä hetkellä mä luistelen täällä kuin Bambi on Ice. Onko ihan loppu? Ei vitsi, toi tulee heittämään muu hei toi... Albon. Molemmilla oli siipiä, se vaan tuli kävelle ohi. Meikä sit laittaa hanaa alo, jos sä et laita kerta. Oho. Voi olla, että tästä ei kyllä taaskaan kaunistuu. Ei pysy enää meikäkään perässä. Ai kellä? Tai kenen? Piastrin perässä. Ah, okei. Okay. Meidän se niinku vauhti ei riitä mihkä. No, täytyy tehdä ketkujetkut. Ui juma. Missä tässä on mittauspiste? Ei vitsi, me mentiin muuten mittauspisteen ohi jo. Rip. Eihän mä saa tähän noniin, mittauspiste oli kilometrin päässä. Voi ripperiinos oikeesti. No, täytyy nyt yrittää pysyä tässä letkässä. Oho, Joe meni pitillä. Aha. Mä oon... Hetkinen, joo. Kyllä mä toin edelleen tässä alussa Sergeantin letkassa. Nyt ois... Mä ois saumaa tässä edelleen. Nyt tiimi varoittelee vähän renkaista. No, ei mitään. Mennään vaan. Nyt voisi Alonso ja Sergeantti vähän tuossa tunaroida keskenään. On hyvännäköistä Batlanilla nimittäin. Mitähän Joe teki, kun se lähti varikolle? Mä oon tällä hetkellä toka vika. Joe on 25 sekkaan mun perässä. No ettekö, ei oo mitään chanssiä suoraan noille kavereille. Jep. Taas täs ihan Alonso imu sitä yhden mutkan jälkeen, mutta ei vaan pysty. Ei vaan riitä. No, nyt! Nyt ois chanssi. Mene, riittääkö? Hana! Hetkellisesti ohi, mut kyllä se Alonso tulee taas sen. Magnussen autot sisä. No ei vitsi, voisiko tulla joku, tiiätsä? Joku flagi tai jotain, mutta ei vissiin tuu. Magnussen DNF. Okei, meikä nousee... Se on taas... vitsi, harmi kun tosta ei tuu. Jännä, ettei tuu. Oikeessa kisassa tuis varmasti red flagi, koska toi on niin vaarallisessa siis silleen paikassa tossa. Kun se on tuolla puolelle, ettei tossa... Me ollaan pitkälle jo tietysti tätä niin, kilpailua. Niin, et se ei sen takia tuu. Huhhuh, 7. Huhhuh, sairas. Ihan kädet hellänä. Äijä on antanut siellä hanaa. Mä oon 18 näköjään, jos en mä nyt feilaa tätä, mut... Kyllä vitsi, kyllä vähän harmittaa, et ite on vaan niissä käykä tässä lajissa. Nää on kyllä, AI on kyllä tosi hyvä. Toki okei, pitää muistaa myöskin tehdä, tässä on niinku... Ainoa millä tässä olisi päässyt ohi tällä autolla on niinku mutkat. Niin, siis en mäkään tässä niinku oikeesti päässyt suoraan. Ei tässä suoralla. Ei tässä suoraan pysynyt peräs mitenkään. Eli, Roponen 8 otti sieltä 4 bongoa, meikä tosiaan oli 18. Meillä on tosiaan 18 siellä ja Magnussen keskeytti ja Joe jäi sitten jostain, kun mä syytkään kaksi kerran varikolla, niin hän sitten mun takana, mutta meikäläinen jäi aika todella paljon. Katsotaan tuosta standings. Tällä hetkellä, me ollaan kuitenkin kolmantena konstruktorissa tällä hetkellä, että ollaan aika kovia näköjä siellä. Äijä 4, mä oon 9 tällä hetkellä, mutta ihan... Me tullaan kovaa tippu sieltä alaspäin. Niin tullaan, se on ihan totta.